Videon otsikko aika kertookin, että mikä tämän viikon aihe on. Eli mitä on hyvä lehmä. Kun aina puhutaan siitä, että Team Ofelia haluttaisiin saada jokaista lypsyrodusta ne Suomen parhaat yksilöt, niin mitenkä sitten määritellään, että kuka on paras yksilö. Ja mä teen tästä vähän videosarjan, koska ei ole vaan yhtä oikeaa tapaa määritellä, että mikä on hyvä lehmä. Tästä tulee varmaan semmonen kolmiosainen sarja, ja tässä ekassa mä kerron siitä, että mitä tarkoittaa olla hyvä näyttelylehmä, koska Team Ofelian jäsenistä enemmistö kuuluu tähän kategoriaan. Mä itse määrittelisin Ofelian, Laurien ja Larissan näyttelyeläimiksi, vaikka niistä vaan Ofelia on oikeissa näyttelyissä käynyt. Ja tää johtuu siitä, että Ofelia tietenkin sen takia, että se on näyttelyeläin, se on käynyt siellä, mutta Laurie ja Larissa kun on tehty se jalostuspäätös, on valittu se lehmä ja valittu sille lehmälle se sonni, niin on ajateltu, että tästä tulee mahdollisimman hyvä rakenteinen jälkeläinen, joka sitten pärjää näyttelyissä. Ja sitten täytyy muistaa, ettei ole pelkkää näyttelyeläintä. Et esimerkiksi Laurien äiti, Emily, vaikka se on pärjännyt näyttelyissä hyvin, niin se myös on lypsänyt keskivertolehmää paremmin. Et usein kuulee puhuttavan siitä, että näyttelyeläimet on vaan nättejä ja niiden ei tarvitse lypsää, niin se ei ole totta. Koska jotta lehmä voi näyttää siltä, miltä se näyttelyssä näyttää, niin kuin massiiviselta, hyväutareiselta, niin kuin lypsylehmältä, se myös edellyttää sitä, että se ihan oikeasti lypsää. Ja hyväksi näyttelylehmäksi voi kutsua sellaista eläintä, joka on menestynyt näyttelyissä ja on jollain tapaa tunnettu. Ja usein hyvät näyttelylehmät on myös luokitettu hyvin korkealle, eli lehmät voidaan pisteyttää. Niille voidaan antaa pisteet 60–97. Suomessa näyttelylehmät on hyvin usein siinä 85–90 pisteen luokkaa, mutta ulkomailla parhaat näyttelylehmät pääsee 95–97 pisteen. Ja yksi asia, millä voidaan myös määrittää hyvä lehmä, on vahva lehmäperhe ja tunnettu sukutausta. Mutta tätä ei aina kaikilla tunnetuilla ja tosi sellaisilla suosituilla näyttelylehmillä ole. Että voi olla näyttelylehmä, joka on saanut 95 pistettä ja voittanut maailman parhaita näyttelyitä ja kovatasoisimpia näyttelyitä, mutta sen emä tai emänemä, niin ne on ollut ihan täysin tuntemattomia lehmiä, joita ei välttämättä ole pisteytetty ollenkaan. Mutta sitten yleisempää taas on se, että ne isot lehmäperheet, tunnetut, vahvat lehmäperheet tuottaa niitä näyttelylehmiä, mitkä menestyy aina vuodesta toiseen. Et se on sama täällä Suomessa ja niin kuin ulkomailla. Ja sen Brownsmith-sonnivasikan nimeksi muuten tuli Linus, eli voittajan antama nimi. Ja mulla oli kakkosvaihtoehto, no mistä mä itse tykkäsin eniten, niin oli Likore, ja kolmas vaihtoehto oli Lauri.